Tälle aamua on mies laittanut nuo kaksi levyt paikolleen sinne ja siellä menee traktori tuolla. Millä taisi eilen hajota paalauskone silloin illasta, koska ne jäi vielä osaa paalaamatta ja sitten ne tuli tänään tekemään paalaamaan tuohon ne. Ja siis kello on jo puoli päivää ja tuntuu, että minä en ole oikein herännyt edes tähän päivään. Olen nyt pyykkiä laitellut ja pyykkikoneeseen laittanut ja tyhjentänyt. Ai niin, hei, mä en ole muuten näyttänytkään, että meillähän on tiskikone käytössä. Todettiin aika nopsaan, kuulkaas, että ei tämän sakin tiskejä jaksa kukkaan ruveta niinku tiskaamaan. Kun on tottunut, että on pesukone sitä varten, niin mehän laitettiin se tuonne vessaan. Kylppäri laitettiin. Se on nyt siellä ja se huristelee. Ja siis niitä kertakäyttöastioita olisi sitten mennyt ihan älyttömästi, vaikka kuin yritettiin. Niistä oli tosi hankala syö esim. Keittoa. Ne meni tosi niin kuin pehmeäksi. Ja sitten kupit oli koko ajan roskiksessa ja rytyssä ja ei ollut kertakäyttöastiat hyviä. Ja sitten tällä sakilla, meitä on 9-henkinen perhe, niin sitä tiskiä tulee niin paljon päivän aikana, vaikka kuin yrittää lapsille sanoa, että käyttäkää sitä samaa mukia. Niin siitä huolimatta niitä on sen 70 niitä mukia päivän lopuksi. Niin se ei sitä olisi niinku kerennyt muuta tehdäkään kuin tiskata niitä tiskiä niinku poikkeen. Niin mies värkkäsi sen sitten sen astianpesukoneen tuonne niinku vessaan tai tuonne kylpyhuoneessa. Niin tyhjennettiin tiskikonetta ja näin. Se on vähän hankala toki, sekin mennä keikata se, kun ei ole nyt sitä pöytälevyä siinä pitämässä niinku, pitämässä sitä niinku, että se ei pääse keikkaamaan. Niin sitten kun niitä vettää niitä koreja, niin se mennään keikata. Mutta ne on pieniä juttuja. Pikkuvikoja. Joo, helpottaa tosiaan tätä rumpaa aika kovasti, kun saapi kuitenkin niin kun tiskit, ei tarvi käsin ruveta ihan jäätävää kassaa joka päivä tiskaamaan. Ja siis mä en ymmärrä, miten se. Mä oon juonut 4 kuppia kahvia ja silti mua väsyttää. Onko se tämä helle? Mäpä katon pirruuttaan. Enpä minä pysty katsomaan, paljonko täällä on. Oottakaapas pikkuhetki, minä haahuilen tänne keittiön puolelle. Täällä on maalaustyyppejä. Maalaavat, niin minäpäs katon tästä. Paljonko täällä on? Aha, että mäkään ei näytä. No voihan. Tuo on jostain syystä nollaantunut. Sitten katsotaan elohopeen mittarista. Paljonko se tämä näyttää, kun kerran mikään muu mittari ei halua näyttää. Täällä on 27. Siltä se tuntuukin. 27. Eilenkin taisi olla ihan yhtä kuuma päivä, niin tämmönä. 2 vanhinta nukkuu vielä, kello on puoli päivässä. Mä jo äsken komentelin sitä meidän aivotärähyspotilaan on käynyt herättelemässä 10 aikaa, että mikä fiilis ja näin, mutta hänellä oli eilen vähän huonompi päivä, niin huimas aika paljon vielä eilen, niin vähän sille heitelle menneen ne fiili, päivän kunto aina katsottava, että minkälainen on. Et aika kippeät niskat hänellä oli ja takaraivo oli kippeä ja silleen. Niin. Hei, Allu, alas sieltä mattotelineeltä. Sattuu. Tulehan pois. Etkö sä, miksi sä kiipeät sinne, kun sä et sit uskalla poistua? Aina pitää kiipeillä, sitten ei uskalla. Noni, äiti auttaa. Noni, jalka pois.
Wap. Noin. Isot vauhit. Joo, sinä pääsit kohta. Otetaan yhdet vauhit Tiitukalle ja sitten sulle kohta. Voi voi. Ja eilen puhuin myös sitä noiden pikkusten nahistelusta. Niin mietin toki sitäkin miehen kanssa, että tekeekö tämä, että kun meillä ei oikein ole nyt aikaa keskittyä näihin lapsiin, niin niin hyvin, että tämä on vähän tämmöistä hektistä tämä meidän touhu ja ei ole semmoista niin kuin, ei ehkä, ovat vähän enemmän silleen niin kuin keskenänsä, että ei ole sitten aikuista tässä. Hei, ihan kohta pääsee toinen. Niin voi olla, että reagoivat myös siihen, että eivät saa niin paljon nyt huomiota, niin sitten tämmöisellä huonolla tai semmoisella niinku kiukuttelulla. Se huono käytöstä on se kiukuttelu, jos se johtuu siitä, että on vähän hellyyden puute. Niin yritetään nyt sitten olla vähän enemmän näidenkin kanssa, mutta se on toki tässä remontin keskellä vähän hankala niin kun antaa niin paljon huomiota kuin yleensä. Kun ei oo aina menee nämä päivät semmoisessa pöhinässä, että te tajuaa jossain vaiheessa päivää, että ai niin, että eipä paljon kerin niinku hengailla heidän kanssa silleen niin kuin yleensä. Mä nyt vaan menee täällä joukon remontin seassa, että kyllähän sitä nyt varmaan reagoi itse kukkiin sitten omalla tavallaan tätä, että ja kai se nyt heitäkin joskus vähän kiukuttaa ja väsyttää. Mukava tuo allas. Fiilentää kesken remppahommia. Niin kauhean hiki päällä, että ihan sinne on käytävä uimassa. Muksut kai siellä enemmän viettää aikaa aina, mutta nyt oli kyllä äitinkin pakko käydä kesken päivän uimassa. Tuo on nyt kertaalleen maalattu tuo seinä. Antaa sen kuivua ja sitten uudestaan. Sieltä on tulossa ukkonen jyrisee siellä, vaikka ei pitänyt kyllä taas saattaa tänään, mutta nämähän on joo, yhtä luotettavia nämä sääennustukset. Mikähän päivässä oli kans, että mä sanoin, että ei sada tänään, niin kohta ropsatti jo vesikuuron päälle. Ei nytkin, mä katsoin kaikki nuo, niin tähän aikaan ei pitäisi sattaa. 2 tunnin päästä näytti Foreka, että pitäisi sattaa vähän sen, mutta muut ja sitten toi ilmatieteen laitos, niin ne ei lupaa sadetta. Mutta Foreka lupasi 2 tunnin päähän sadetta, mutta tuo tulee kyllä jo aiemmin. Nyt on olohuoneen seinät maalattu 2 kertaan. Huomenna vielä varmaan sitten 3. kerran maalaa. Mutta paljon vaaleampi. Sitten keittiössä on nyt maalattu 3 kertaa nämä vaaleat seinät siis. Niin näitä nyt ei todennäköisesti tarvitse enää huomenna ruveta maalaamaan enempää. Tässäpäs on uusi lukuvinkki teille. Jos ette ole jo tätä uusinta pehkosta lukenut, niin suosittelen lämpimästi. Tämä on siis 2. osa Siruvalpas-sarjasta. No niin, illassa ollaan. Kellohan on jo yli 8 illalla ja saunaan pääsee tästä. Niin kiitänpäs taas, että katsoit tämän videon ja palataan taas seuraavalla videolla. Moikka!